kanssa tämmönen Commodore 64, johon pitäisi asentaa tälle muistikortin lukijalle niin levynvaihtonapit. Eli ne asetetaan siihen ja sitten kokeillaan vähän mitä sanoo tää Final Cartridge turbomoduuli. Mitä tää on syönyt ja mitä se saa aikaiseksi. Mutta pistetään nuo napit nyt siihen ja katsotaan sitten lisää. Okei, se toimi.
hidasta on, kuten näkyy.